Ja mä oon Sirpa Kärkkäinen Suomen metsäyhdistyksestä ja toimin tämän tilaisuuden puheenjohtajana. Ja meillä on tuolla loppupuolella kommenttipuheenvuorojen jälkeen niin varattu aikaa keskustelulle ja kysymyksille, mutta toki tuonne chattiin voi laittaa niitä pitkin matkaa, kun tulee mieleen. Katsellaan niitä sitten yhdessä. Ja ihan ensimmäisenä niin kiitoksia Suomen Metsämiesten säätiölle, joka on ollut rahoittamassa barometreja aivan alusta saakka. Ja tällä kertaa Puumiesten ammattikasvatussäätiö osallistui myös tähän barometriin. Eli tosiaan Metsämiesten säätiön kanssa niin on vuodesta 2019 3 vuoden välein tehty kysely 15-25-vuotiaille nuorille ja heiltä on tiedusteltu, mikä metsän merkitys on heille omassa elämässä ja mikä noin yleisesti ottaen. Ja myös se, että mikä on metsä ja Puolan vetovoima, millainen se on, millaisia mielikuvia on työnantajasta ja sitten alasta ihan yleisesti ottaen. Ja tänä vuonna tehtiin 30. valtakunnallinen nuorisobarometri ja sen mukaan nuoriso on nyt kiinnostuneempi yhteiskunnallisista asioista ja politiikasta kuin pitkin aikoihin tämän barometrin 30 vuoden aikana. Ja nyt onkin sitten jännittävää kuulla, että miten nämä trendit on kehittyneet metsäbarometrissa. Ja siitä meille kertoo Kari-Pekka Töyrylä taloustutkimuksesta. Ole hyvä. Joo, kiitos ja hyvää huomenta tosiaan kaikille. Sirpa tuossa avaskin aika hyvin sen, että mistä tässä on kysymys, mutta tosiaan me toteutettiin tämä tutkimus tuossa maaliskuun puolen välin ja lopun välillä tuommoisessa viikon mittaisessa tiedonkeruusessiossa ja käytettiin tiedonkeruumenetelmänä internetpaneelia, taloustutkimuksen omaa, mutta koska oli tarkoitus saada tosiaan paljon nuoria siihen mukaan, niin jouduimme osittain myöskin turvautumaan yhteistyökumppanin paneeliin, mutta saatiin hyvin vastaajia mukaan, eli 714 iältään 15-25-vuotiaista vastaajaa on nyt tässä mukana, ja se on sen verran paljon, että tämä virhemarginaalikin ollaan saatu sen verran rajattua, että se on enemmillään näissä tutkimuksissa 3,8 prosenttiyksikköä. Ja jos me mennään nyt suoraan ihan näihin tuloksiin, niin mikä on noin niin kuin positiivista on se, että nuoret ovat hyvinkin aktiivisia vielä metsässä liikkumisessa. Tuossa näkyy pikkasen sitä kehitystä, tätä nykyään 51% vastasi, että vähintään viikoittain käy metsässä. Tuossa tuo 22 vuoden luku on ehkä hiukan korkeampi ja johtunee tuosta pandemiasta, eli silloin siellä on ollut himpun verran enempi, mutta metsä on kuitenkin säilyttänyt merkityksensä myöskin siltä osin, että siellä käydään. Ja tutkimustuloksista selvisi myöskin se, että hyvin usein nuori liikkuu siellä metsässä yksin, se korostuu siellä, mutta toisaalta myöskin nämä harrastukset, erityisesti retkeily, on vahvassa asemassa ja sen merkitys on jopa kasvanut pikkusen. Ja jos me katsotaan sitten näitä tuloksia vielä taustamuuttujittain, niin jos keskimäärin 51% ilmoittaa vähintään viikoittain käyvänsä siellä, niin tämä näyttää sitä, että sukupuolten välillä on melkoinen ero. Nuoret miehet ovat tältä osin aktiivisempia. Ja ehkä se lienee vähän selvää, että metsän omistaja tai sellainen nuori, jolla on joko itse metsäomistuksessa tai metsää perheessä, niin he ovat tältä osin myöskin aktiivisempia. Ja myöskin, että maaseudulla huomattavasti useammin 2/3 käy viikoittain metsässä, kun se isossa kaupungissa on noin niin kuin puolet. Meillä oli sitten tosiaan yhtenä tämmöisenä kysymyksenä tuolla tämmöinen väittämä, joihin täytyy ottaa kantaa, kuului näin, että hakataanko mielestäsi Suomessa puuta enemmän kuin metsät kasvavat. Ja ne, jotka tiesivät, että ei hakata, metsävarat ovat kasvussa, niin näistä vastaajista
on kutakuinkin 2/3 käy viikoittain metsässä ja 50% niistä, jotka kokivat, että metsävarat supistuvat. Me ollaan pidetty tämä tämmöisenä taustamuuttujina ja oikeastaan voidaan todeta, että kategorisesti näiden kahden ryhmän välillä on merkitsevä ero näissä tutkimuksissa. No, se, mikä tässä niin kuin, tuloksista näkyy ja mikä on hienoa, on se, että metsät ovat nuorille jopa aiempaa tärkeimpiä, eli tässä tätä nykyään 91% ilmoittaa, että metsät ovat heille tärkeitä ja tässä on jopa pientä kasvua ollut. Ja erityisesti nousua on tapahtunut ikäryhmässä 22–25, eli siellä kohderyhmässä on nousua, mutta 91% on aika hieno luku tältä osin. Ja miksi sinne metsään sitten osittain lähdetään? Toki ne harrastukset ovat siinä suuressa asemassa, mutta myöskin se, että metsässä mieli rauhoittuu. Tämmöinen väite tai vaihtoehto siellä, niin 81% nuorista vastasi tällä tavalla. Ja tässä kohtaa on merkittävä sukupuolten välinen ero, että nuoret naiset, tytöt huomattavasti useamman kokevat, että siellä metsässä se mieli rauhoittuu. Ja siellä oli myöskin toisia tällaisia attribuutteja tai adjektiiveja, jotka siellä niin kuin nousi esiin, niin metsä myöskin luo turvallisuutta ja sen osuus myöskin on kasvanut aiempiin vuosiin verrattuna. Toisaalta vaihtoehto, että metsä pelottaa, niin siltä osin on tullut tulokset alaspäin, eli positiivista tältäkin osin. Meillä oli väittämä kysymyksessä tämmöinen, että minulle on tärkeää, että kotini on lähellä metsää. Ja tämä tosiaan näyttää sen, että metsän merkitys on hyvinkin suuri, entistä suurempi. Tämä on noussut tämä osuus. 70% tosiaan sanoo, että on tärkeää, että se oma koti on lähellä metsää. Sukupuolten välillä tässä ei ole juurikaan eroa, mutta kun katsoo taas trendiä sieltä 6 vuoden takaa, niin on nousua selvästi. Ja tämä varmaan on aika hyvä viesti tuoda sitten myöskin tuonne kaavoitukseen ja tämmöisiin, kun ihmisten asumista suunnitellaan. Tämmöinen viesti, että myöskin nuorille se on hyvinkin tärkeää edelleen. No, vastavuoroisesti täällä on 20% nyt sitten nuorista, jotka kokevat, että metsä on vieras ympäristö. Eli tässä kohtaa, vaikka ne nuoret miehet olivat nuoria naisia useammin siellä metsässä, niin heidän joukossaan, nuorten miesten joukossa, tämä korostuu keskimääräistä useammin. He kokevat myöskin, että metsä on vieras elementti ja on varmasti luonnollista, että tässä on maantieteellistä eroavaisuutta. Pohjois- ja Itä-Suomessa huomattavasti harvemmin koetaan tällä tavalla sitten tässä Uudellamaalla, urbaanissa Suomessa. Peräti 1/4 kokee, että metsä on vieras ympäristö. Sitten me esitettiin vastaajille tällaisia väittämiä ja yksi sellainen, joka hyvin usein koettiin, että pitää täysin tai jokseenkin paikkansa, on se, että metsien tärkein tehtävä on luonnon monimuotoisuuden ylläpito. Peräti 79% koki, että tämä pitää paikkansa ja tässä kohtaa on selveä sukupuolten välinen ero olemassa myöskin. 87% nuorista naisista on tätä mieltä. Ja tältä osin siellä ei ole nuorten keskuudessa
minkäänlaisia niin kuin eroavaisuuksia, kun se pilkotaan 3 eri ikäluokkaan. Seuraava väittämä, joka siellä oli, niin oli, että metsien tärkein tehtävä on toimia hiilinieluna ja varastona. 2/3, 66% on tästä asiasta samaa mieltä. Ja se korostuu myöskin nuorten naisten keskuudessa useammin tämä mielipide. Ja mitä mennään nuoremmaksi vielä tai noiden nuorten keskuudessa, niin tuolla alaikäisten keskuudessa näin tupataan ajattelemaan keskimääräistä useammin. Seuraava väittämä oli se, että metsästä pitää saada työtä ja tuloa. Tässä tulokset ovat kutakuinkin samalla tasolla kuin vuonna 2022. 56%, vähän reilu puolet, allekirjoittaa tämän väittämän. Siinä nähdään selvästi, että sukupuolten välillä on ihan merkittävä ero. Ja toki kun katsotaan taaksepäin 6 vuoden taakse, niin siinä on nyt sitten selvästi tapahtunut tämmöinen tasokorotus, että yli puolet kokee, että metsästä pitää saada työtä ja tuloja, jossa 6 vuotta sitten oli jonkin verran alle puolet. Ja tässä kohtaa ei välttämättä ole niin suurta eroa myöskään näiden nuorten, jos nuoret pilkotaan eri ikäluokkiin. Seuraava väittämä oli tässä tämmöinen, että metsiä hoidetaan Suomessa hyvin ja 68% on täysin tai jokseenkin samaa mieltä tästä väittämästä. Ja huomioitavaa on tässä, että täällä on taas selkeä ero sukupuolten välillä. Nuorista miehistä 3/4 allekirjoittaa tämän väittämän, mutta sitten taas tyttöjen kohdalla ainoastaan 61%. Ja kun me katsotaan Suomen karttaa, niin täällä on selkeää eroa nähtävissä. Uusimaa 61%, mutta sitten tuo Länsi-Suomi peräti 80% on sitä mieltä, että metsiä hoidetaan Suomessa hyvin. Tässä tosiaan tämä väittämä tai joutui ottamaan kantaa näiden kahden asian välillä. Hakataanko mielestäsi Suomessa puuta enemmän kuin metsät kasvavat? Niin kyllä hakataan, metsävarat supistuvat. Lähes puolet nuorista on tätä mieltä, 48%. Ja reilu 1/4 tiesi ainoastaan, että ei hakata, metsävarat ovat kasvussa. Ja nämä tulokset ovat samassa mittasuhteessa tällaisten muidenkin tutkimusten kanssa, mitä me ollaan tehty. Eli tämä tieto tästä on aika huonoa suoraan sanoen Suomessa ja voidaankin todeta, että on olemassa kahdenlaista viestintää ja se toinen on ollut ainakin tähän asti tehokkaampaa. Ja uskaltaisi melkein sanoa, että tässä on teille metsäalalle haaste, jotta suomalaiset saadaan ymmärtämään tämä asia paremmin. Kun katsoo varsinkin tuota Uuttamaata, niin se on aika selkeästi 55% nuorista kokee, että metsävarat supistuvat ja ainoastaan reilu 1/5 tietää sen, että metsävarat ovat kasvussa. Toki tilanne on pikkasen lainausmerkeissä parempi muualla Suomessa, mutta työsarkaa myöskin tässä on viestinnän osalta. Ja jos se tietämys tuosta metsävarantojen kehittymisestä on jokseenkin heikkoa, niin hyvin hämmästyttävää on se, että kun nuorilta kysyttiin, että miten usein käytät puupohjaisia tuotteita, niin ainoastaan 23% valitsi vaihtoehdon, että useita kertoja päivässä. Herää kysymys, että mielletäänkö esimerkiksi pehmopaperit
nuorten keskuudessa puupohjaisiksi tuotteiksi. 40% vastasi, että päivittäin. Aavistuksen verran eroa myöskin noissa tuloksissa sukupuolten välillä. Mitään ihan radikaalia eroa ei ole nyt sitten, kun katsotaan taas eri alueita, että miten tämä tietoisuus siellä on. Mutta itse pidän tätä tulosta aika hämmästyttävänä, että ihmiset, nuoret ovat vieraantuneet oikeasti siitä, että mihin kaikkeen sitä puuta käytetään. No, kysyttiin sitten seuraavaksi, että mihin sitä puuta tulisi käyttää. Tässä tosiaan annettiin nämä vaihtoehdot, puurakentaminen ja niin edelleen, täysin samaa mieltä, täysin eri mieltä oli se asteikko. Puurakentaminen oli siellä nyt se, josta 82% oli sitä mieltä, että siihen sitä puuta tulisi käyttää, myöskin huonekalut ja sisustukset. Mutta tuolla esimerkiksi on tullut laskenut osuus 3 vuoden takaisesta, mitä tulee nämä tekstiilikuitujen valmistamiseen ja korvaamaan fossiilisia polttoaineita. Okei, olkoonkin, että 6 vuoden takaisien tuloksiin verrattuna, niin nämä on niin kuin selvä tasokorotus. Kyllä. Ja se, mikä täällä on huomioitavaa, on se, että tietoisuus on ehkä tietyllä tapaa parantunut, nimittäin näiden ei osaa sanoa vastausten osuus on laskenut kyllä kauttaaltaan. Mutta 61% mieltää, että puuta pitäisi käyttää myöskin pakkauksiin. Onko se paljon vai vähän, kun ajattelee, että kuinka paljon esimerkiksi tuo verkkokauppa ja pakkausmateriaalit ovat melkoisen tärkeä osa, uskoisin myöskin nuorille verkkokaupan ansiosta. No sitten meillä oli tämmöisiä kysymys siitä, että millainen mielikuva sinulla on metsä- ja puualasta työnantajana. Ja edelleen noin niin kuin, näihin vaihtoehtoihin oli skaala täysin tai jokseenkin samaa mieltä tai täysin tai jokseenkin eri mieltä. Ja tässä noin niin kuin, huomataan se, että hyvin monet mieltävät sen, että se tarjoaa monenlaisia urapolkuja ja myöskin alalla pidetään huolta työntekijöistä. Eli tässä on nyt sitten, jos verrataan 6 vuoden takaisin, niin useimmiten tai noissa ei ole hirvittävän suurta parannusta tullut, päinvastoin 3 vuoden takaisin tuloksiin on tullut laskua tässä työnantajamielikuvassa. Mutta tässä sitten seuraavaksi mentiin siihen, että kuinka kiinnostavana tätä puunjalostusteollisuuteen liittyvää ammattia nähdään, niin täällä vastaajista 9% ilmoittaa, että on jo alalla ja kutakuinkin 1/3 on harkinnut. Ja tässä on nyt selkeä ero vielä nuorten naisten ja nuorten miesten välillä, eli varmasti viestintää ja siltä osin nuorten naisten keskuuteen voi varmasti lisätä, että siellä on sopivia hyviä ammatteja myöskin heille. Kauttaaltaan voidaan todeta, että tämä, että on harkinnut, niin siinä on tapahtunut melkoisen hyvä kehitys 6 vuoden takaisin, eli ala selkeästi kiinnostaa. Ja totta kai kiinnostusta löytyy aika hyvin riippumatta siitä, että missä päin Suomea ollaan. On ehkä luonnollista, että Pohjois- ja Itä-Suomessa on ihmisiä, jotka jo ovat alalla. Heitä on ehkä keskimääräistä useammin siellä, mutta myöskin Uudellamaalla niin 28% on harkinnut alalle tulemista. Kiinnostusta siis on. No,
mitkä ovat nyt sitten nämä alat, jotka siellä eriten niin kuin vetää, niin täällä on hurjan paljon nousua metsuri, metsänkoneen kuljettaja ja sitten toisaalta tuolla myöskin puusepän kohdalla puutekniikan insinööri erityisesti myöskin, eli useammalla alalla on tässä noin niin kuin kiinnostus lisääntynyt sitä kohtaan. Vetoa on. Ja kun katsoo vielä sitten, että miten tämä jakaantuu noin niin kuin sukupuolten välillä, niin nuoria miehiä, poikia vetää erityisesti metsurin ja metsäkoneen kuljettajan ammatit. Nuoret naiset sitten taas puutekniikan insinööri ja myöskin tämä kädentaidot, eli puusepän ammatti ja metsätalousinsinööri. Eli täältä löytyy tämmöiset selkeät erot myöskin sukupuolten välillä. No, seuraavaksi mentiin sitten selvittelemään sitä, että minkälaiset imagot ja mielikuvat nuorilla on, mitä tulee metsätalouteen, metsäteollisuuteen ja puutuoteteollisuuteen. Täällä oli 4 tällaista erilaista väittämää. Haettiin ääripäitä, onko ensinnäkin kiinnostava versus ei kiinnostava, innovatiivinen, kehityksestä jäänyt, ympäristövastuullinen, vastuuton tai edistyksellinen, konservatiivinen. No, nämä voidaan todeta, että hirvittävän nopeastihan nämä tämmöiset imagot eivät noin niin kuin muutu. Siellä on pientä muutosta metsätalouden osalta, ehkä tuommoinen, että aavistuksen verran on tultu alaspäin 3 vuoden takaisesta. Toisaalta sitten tuo metsäteollisuus, niin siellä on sitten niin kuin parannusta sekä innovatiivisuuden, ympäristövastuullisuuden osalta. Puuteollisuuden kohdalla ollaan aika pitkälti kanssa noin niin kuin kutakuinkin samoissa, mitä tulee kiinnostavuuteen, innovatiivisuuteen, ympäristön vastuullisuudessa ja edistyksellisyydestä tullaan pikkusen niin kuin alaspäin. Mutta hirvittävän nopeasti nämä mielikuvat eivät muutu. Otetaan vähän tarkemmin luupin alle tämä ympäristövastuullisuus, josta paljon puhutaan, niin tässä huomataan se, että nuoret miehet kokevat sekä metsätalouden ja eritoten myöskin tuon puuteollisuuden kohdalla, että siellä tämä ympäristövastuullisuus toteutuu. Alueellisia eroja on sillä tavalla, että Helsinki-Uusimaa on selkeästi harvemmin mielletään nämä alat ympäristövastuulliseksi verrattuna muihin alueisiin Suomessa. Nuorilta kysyttiin sitten lopuksi sitä, että minkälaisia huolenaiheita heillä on, ja vaikka täällä on tultu alaspäin tuon ilmastonmuutoksen osalta, niin toki se on edelleen se, joka useimmiten koetaan huolenaiheeksi. Täällä on tietysti tämä sodat ja konfliktit nyt sitten, toi Venäjän hyökkäys Ukrainaan on vaikuttanut selkeästi tuohon noin. Sen sijaan talouden heikkeneminen, sen osalta ollaan tultu alaspäin, niin se ei samalla tavalla enää huoleta nuoria kuin ehkä vielä 3 vuotta sitten. Meillä oli sitten myöskin avoimena kysymyksenä, kysyttiin täällä sitä, että minkälaisia uutisia nuoret ovat nähneet, mitä tulee metsään ja metsäalaan. Ja jos ajatellaan niitä hyviä asioita, mitä sieltä selkeästi, spontaanisti mainittiin, niin siellä oli tämmöisiä asioita kuin innovaatioita ja myöskin se, että metsien suojelu on noussut tapetille uudestaan ja sitä pidettiin hyvänä. Ja myöskin se, että
luonnon hyvinvointiin satsataan ja metsät nähdään siltäkin osalta. Siellä on hyviä uutisia. Toisaalta on paljon, jotka näistä samoista asioista sitten näkivät ja kokivat, että löysivät niitä huonoja uutisia. Siellä oli sitä monimuotoisuuden heikkenemistä, metsähakkuita, sellaisia uutisia, huonoja uutisia. Nuoret kertoivat nähneensä metsäpalot toki myöskin ja tämä luontokato. Ja ei voida välttyä myöskään siltä, että nuo raakut on kyllä huomattu hyvinkin aktiivisesti nuorten keskuudessa. Tässä tämmöiset ehkä suurimmat nostot tästä tutkimuksesta. Meillä on olemassa huomattavasti laajempi paketti myöskin. Useimmilla taustamuuttuilla näitä tarkastellaan, mutta tässä ehkä tämä kiteytys tämän vuoden barometrista. Kiitoksia Kari-Pekka. Ja jatketaan sillä tavalla. Tuolla Jukka Sippola mainitsi chatissa, että metsänhoitajaa ei ehkä mielletä akateemiseksi ammatiksi, mutta täytyy sanoa, että ei varmaan niin, mutta aika radikaalia on se, että nyt kyllä metsuri ja metsäkoneen kuljettaja on mennyt sen yleisesti aikaisemmin niin kuin tämmöisen suositun metsänhoitaja-ammatin yli. Eli ne on kiinnostavampia. Ehkä se metsänhoitaja viittaa vähän semmoisen hoivaan, hoitoon, se sana. Ja se on ollut silloin aikaisemmin suosittu. Mutta ei kommentoida sen enempää, vaan otetaan Simo Jaakkola koneyrittäjistä. Hänellä olisi ensimmäinen kommenttipuheenvuoro. Vai annatko Sirpa mulle Ilarille vielä Anteeksi Ilari, justiinsa. Minä menisin sinut ihan ottaa sieltä, harpata yli. Ilman muuta rahoittajan puheenvuoro. Ilari on valmistautunut tähän kohtaan. Ole hyvä. Hienoa, kiitos. Pannaan täältä esitys näkymään. No. Tuo pitäisi saada tuolta. No niin, nyt. Näkyy hyvin. Hyvä juttu. Kiitoksia ja oikein hyvää huomenta vielä kaikille munkin puolesta. Metsämiesten säätiö tosiaan tässä päärahoittajana, mutta myöskin Puumiesten ammattikasvatussäätiö mukana rahoituksessa. Muutama sana meistä Metsämiesten säätiöstä. Meidän tausta on 40-luvun savottajätkien Nälässä ja Hiessä, ja sieltä Metsätyömaiden muonitustoimiston lakkauttamisen kautta syntyi pesämuna, jonka rahoitukselta hyvin pitkälle tämäkin barometri nyt on saatu toteutettua. Me kunnioitetaan omaa historiaamme nimellä ja tasa-arvoisella toiminnalla. Meidän tehtävä on metsäalan kehittäminen ja hyvinvoinnin edistäminen tällä toimialalla. Ja jos ajattelette metsäalan organisaatioita, niin Metsämiesten säätiö kannattaa muistaa siitä, että meillä toiminnan keskiössä on metsäalan ihmiset, metsäosaajat. Me jaetaan vuosittain tukea toimialalle lähes 2 miljoonaa euroa apurahoina, stipendeinä, palkintoina niille työnantajille, jotka tukee henkilöstönsä viestintää. Pyöritetään metsäalan yhteistä radiokampanjaa pari kertaa vuodessa ja varat tähän toimintaan saadaan omasta sijoitustoiminnasta sekä sitten lahjoituksista, joiden osalta ollaan sitouduttu siihen, että ne käytetään lyhentämättömänä ja korvamerkittynä lahjoittajan toivomaan kohteeseen metsäalalla. Ja 3 hengen organisaatiolla meillä tätä palettia pyöritetään ja 55 miljoonaa euroa apurahoja on jaettu metsäalan hyväksi tähän mennessä. Mutta 4 pointtia näistä mielenkiintoisista tuloksista, joista toki olisi aiheita vielä useampaankin pointtiin. Mutta
Ensimmäisenä haluan nostaa sen esille, että miten koulut kantaa vastuunsa meillä Suomessa, Euroopan metsäisimmässä maassa. Tämän barometrin tulosten mukaan nuoret ei tunnista puusta valmistettuja kuluttajatuotteita ja lähes puolet nuorista uskoo virheellisesti, että Suomessa hakataan puuta enemmän kuin metsät kasvaa. Ja tältä osinhan 26% ilmoitti, että ei tiedä asian laitaa, eli tietämättömyys on suurta. Tämä tulos nuorten osalta on merkittävästi vielä huonompi kuin kansalaisilla yleensä. Eli me teetettiin taloustutkimuksella 23 tutkimus, jonka osana tämä sama kysymys oli suomalaisille yleisesti. No, tässä nuorisobarometrissa tietämystä metsien omistuksesta ei kysytty, mutta silloin 23 taloustutkimuksen tutkimuksessa suomalaisten 44% luuli virheellisesti, että valtio tai metsäteollisuus omistaa eniten metsää Suomessa. Ja vain 41% tiesi, että yksityishenkilöt on Suomen metsien suurin omistusryhmä 60% omistusosuudella. Eli koulujen vastuu perusfaktojen opetuksesta korostuu. Tämä ei voi olla niin, että nuorilta ei vaadita, opettajilta ei vaadita ja koululaitokselta ei vaadita. Meillä on oikeus odottaa, että tulokset perusfaktojen osalta, metsäasioiden osalta on hyviä kaikilta osin. No sitten ne 3 muuta pointtia, jossa on hyvää palautetta, mutta myöskin jatkotyötä meille kaikille. Mä nostaisin esille sen, että metsä- ja puualan työnantajakuva on positiivinen nuorten keskuudessa. Työtä vastuullisella alalla, monenlaisia urapolkuja, kansainvälisiä uramahdollisuuksia, mahdollisuus hidastaa ilmastonmuutosta ja alalla pidetään huolta työntekijöistä. Tämä on vahva positiivinen viesti meille, jota meidän on syytä viedä eteenpäin edelleen. No sitten se tosi hieno juttu, että metsäalan kiinnostus ammattina on kasvanut merkittävästi. Eli 41% on harkinnut metsään ja puujalostukseen liittyvää ammattia tai on jo alalla. Ja erityisen iloinen olen siitä, että kiinnostus toisen asteen koulutuksen osalta on noussut eniten ja ilahduttavasti kysyntää vastaavasti. Mutta meidän alan haasteena on se, että se kiinnostus on pienempää siellä, missä ne tulevaisuuden nuoret ovat. Eli kiinnostus ei ole niin suurta kaupungeissa ja kasvukeskuksissa. Ja tässä meillä on työtä tehtävänä niin ikään kuin siinä, että urapolku tai työ metsäalalla kiinnostaa naisia selvästi miehiä vähemmän. Se, että on harkinnut, oli naisten osuus oli 19% ja miesten 44%. Ja tästä tullaan siihen 4. pointtiin, että naiset on nostettava fokukseen metsä- ja puualalla, ei pelkästään viestinnässä. Naiset on vähemmän kiinnostuneita siitä työstä tällä alalla ja he on myöskin kriittisempiä sitä työtä kohtaan, mitä tällä alalla tehdään. Ja fakta on se, että me ei selvitä tästä meidän työntekijäpulasta ilman naisia. Näillä 4 nostolla oikein tuloksekasta tulevaisuuden rakentamista. Tehdään se kaikki yhdessä. Kiitoksia. Kiitoksia, Ilari. Hyvät pointit olit sieltä nostanut esille. Eli on työtä, mutta toisaalta ollaan menty hyvään suuntaan. Täytyy sanoa, että toi kiinnostuneiden määrä, niin se oli kyllä ilahduttava. Ja varsinkin tosiaan tuolla kuljetus ja työntekijäpuolella, missä sitä tarvetta ja kysyntää on tosi paljon. Ja nyt sitten olisi ensimmäisen muun kommenttipuheenvuoro, eli Simo Jaakkola Koneyrittäjistä, ole hyvä. No niin, hyvää päivää vaan minunkin puolesta.
Tulen koneyrittäjistä ja koneyrittäjät on järjestö, joka edustaa maanrakennus-, bioenergia- ja metsäalan koneyrityksiä. Meillä on jäseniä hieman vajaa 2000. Minä vastaan meillä metsä- ja bioenergia-alasta, ja jos sitä alaa katsotaan, niin se on semmoinen noin 1500 yrityksen, niin kuin koko valtakunnassa 1500 yrityksen joukko, jotka työllistää liki 10 000 ihmistä metsä- ja bioenergia-aloilla. Vuosittain tarvitaan semmoinen 300–400 uutta työntekijää ja niin kuin näihin konehommiin ja koko tätä arvoketjua, kun katsotaan, niin puhutaan jo noin 1000 uudesta työntekijästä. Eli tässä mielessä nuoret ovat meillekin hyvin tärkeitä. Mutta niihin pointteihin, mitä minä löysin tästä esityksestä, osin ovat samoja, mitä Ilari tuossa jo sanoi, ja osin hieman eri näkökulmasta katsottuna. Itse pidin hyvin positiivisena sitä, että selvityksen mukaan metsät on nuorille erittäin tärkeitä. Niin kuin nähtiin, se oli lähes kaikille vastaajille näin. Luin vastauksia myös positiivisesti niin, että minusta sieltä on luettavissa, että metsäala nähdään vastuullisena, kiinnostavana, innovatiivisena ja oli siellä muitakin positiivisia asioita. Meillä on niin kuin lähtökohdat on mun mielestä hyvät ja nämä oli niin kuin positiivisia viestejä. Samaten näen, että niin kuin vastauksista näkyy, että monimuotoisuus nähdään niin kuin tärkeimpänä metsän funktiona. Mä luen sen niin, että kun näin vastataan, niin nähdään todellakin se funktio, mikä metsillä on monimuotoisuuden kannalta. Näinhän se on, että ne on tärkeitä siinä tehtävässä. Ne toimii myös hiilinieluina ja kyllä siellä nähdään myös se, että se tarjoaa työtä, se on raaka-ainelähde. Niitä ei välttämättä nyt katsottu niin positiivisena asiana, mutta kuitenkin tunnistetaan nämä eri funktiot ja mä luen sen sitten taas niin kuin tavallaan hyvän sivistyksenä. Mutta se, mikä minuakin kyllä eniten näissä tuloksissa niin kuin huolestuttaa, on tämä suuri tietämättömyys siitä, että meillä hakkuut ovat pienempiä kuin kasvu. Päinvastoin suurin osa arvioi, että se on toisinpäin. Ja tämä heijastuu hyvin moneen näkemykseen, mitä tässäkin selvityksessä kysyttiin. Ja kyllä tämä on niin kuin ehdottomasti semmoinen asia, mikä tässä meillä koululaitos on varmaan niin kuin tärkeimpänä korjaamaan tämä näkemys nuorilla, koska tähän suoraan sanottuna näkemykset perustuu väärin faktoihin. Toinen, mikä sieltä nousi, oli tämä puupohjaisten tuotteiden käytön yleisyys. Niin siinä on toinen tämmöinen yleissivistyksessä oleva iso aukko, ettei tunneta, mistä meidän päivittäiset tuotteet tehdään. Ja kolmas, minkä tämmöisenä puutteena jotenkin havaitsin, oli se, että siellä kysyttiin, että tarjoaako metsä mahdollisuuden ilmastonmuutoksen torjuntaan, tai se taisi liittyä näihin työpaikkoihin, ja 29% oli eri mieltä. Mä luin sen vähän niin kuin tarkkaan tuon kysymyksen, että tarkoittaako he todella vastaajat, että metsä ei tarjoa edes mahdollisuutta tähän asiaan. Ja silloinkin ollaan mun mielestä aika hakoteilla. Eli kyllä tämän tutkimuksen suurin niin kuin viesti on se, että meidän täytyy tuo informaatiogäppi saada kyllä korjattua. No sitten sieltä nousi näitä nuorten huolia. Ilmastonmuutoksesta ollaan huolissaan, sodista, konflikteista, talouden kehityksestä. Tässäkin meillä kyllä olisi pientä viestinnällistä parannettavaa, koska metsähän tarjoaa etenkin ilmastonmuutoksen vastaiseen taisteluun ratkaisuja ja myös talouden kehitykseen. Mutta tunnistetaanko ne? Ilmeisesti ei. Sotiin me nyt ei pystytä ratkaisemaan. No ilahduttavaa tässä oli tietysti se, niin kuin tuli hyvin esille, että metsäalan ammatteja harkitsee yllättävän monikin nuori, jos sitä vertaa siihen, että kuinka paljon me työllistämme, mehän ollaan hirveän pieni työllistäjä loppujen lopuksi, niin kuitenkin aika iso osa nuorista harkitsee tätä alaa ja meitä tietysti ilahduttaa se, että siellä kärjessä oli koneenkuljettajat, eli tässä suhteessa meillä ei pitäisi huolta olla. Ja itse asiassa tänä päivänä metsäkoneenkuljettajakoulutukseen hakeudutaan aika hyvinkin, eli sen eteen tehty työ kantaa hedelmää. Ja sitten ihan lopuksi, niin kyllä mä näkisin liittyen vähän tähän alan työvoima
työvoimapulaan, minkä Ilarikin nosti esille ja sanoi, että ilman naisia me emme pärjää. Olen samaa mieltä. Ja luin sieltä paria tulosta aika vähän niin kuin huolestuneena. Siellä oli tämä, työntekijöistä pidetään huolta. Ilari nosti sen positiivisena asiana. Mä luin sen vähän negatiivisemmin. Miehet vastasivat 66%, että kyllä pidetään huolta, naisista vain 47%. Ja toinen kysymys koski tasa-arvoisuutta, että onko ala tasa-arvoinen. Miehet vastasivat 59%, naiset 44%. Ja mä sanoin, että jos ei noihin lukemiin mielikuvaan, että täällä pidetään huolta työntekijöistä, tämä on tasa-arvoinen. Jos ei noihin saada parannusta, niin me olemme isoissa haasteissa houkutella naisia tälle alalle. Mutta niin kuin sanottu, niin ehkä tässä se mielenkiintoisin on juuri se, että ala kiinnostaa ja ala nähdään minusta positiivisena, eli kyllä meillä niin kuin hyvät edellytykset saada nämä tulokset paranemaan. Mutta kyllä me täytyy silloin saada niitä uutisia, mitä tässä hiljattain julkaistiin ulkomaisen työvoimankin käytöstä metsäalalla, niin sellaisia ei saisi kovin usein tulla. Mutta näillä pointeilla kiitoksia tämän barometrin tekijöille. Tulokset oli erittäin mielenkiintoisia ja niistä on hyvä ponnistaa tulevaisuuteen. Kiitoksia Simo oikein paljon. Ja kuunnellaanpa sitten, että miten Janne Liias puuteollisuudesta niin on lukenut näitä tuloksia. Joo, kiitoksia. Ja otetaanpas tuosta vielä esitysmoodille. Joo, tein muutaman muistiinpanon ja katsoin parhaaksi tehdä ne PowerPointiin ja ainakin muistaa sitten kommentoida. Näkyyhän tämä sinne? Kyllä näkyy. Hyvä, kiitos. Ja lyhyesti kerron tuosta, että millä kokemuksella tai millä mandaatilla tässä nyt kommentoin, niin Puuteollisuus ry ollaan Hirsitalo, huonekalu, rakennuspuusepän ja puusepän teollisuuden edunvalvoja ja palvellaan niin kuin työehtosopimusjuridiikassa sekä tietysti näissä muissa puutuotteisiin liittyvissä asioissa. CE-merkintä ja tuotestandardit on meille tuttuja. Ja jäseniä meillä on 250 ja noin miljardin liikevaihdon tekevät. No, tämä toinen kulma on sitten taas Pro-teknologia ry. Ja me tällä yhdistyksellä taas halutaan saada teknistä sivistystä ja innostaa nuoria ja lapsia tekniikan pariin. Ja me haluttaisiin, että meillä olisi myöhemmin tulevaisuudessa tekninen työ ja teknologiaoppiaine. Ja nykyäänhän se on käsityöoppiaine, joka on tekstiilityön ja teknisen työn yhteenliittymä, eli teknistä työtä varsinaisesti ei ole. Ja vielä haasteena meillä on se, että mehän ollaan hyvinkin vientivetoinen maa, ja sen takia meidän teknologia ja teknologiset toimialat ovat hyvinkin merkityksellisiä meidän kansantaloudelle. Ja jottei tässä vielä olisi kaikki, niin meillähän ei ole teknisen työn opettajien koulutusta enää ollenkaan, vaan se on käsityön opettajien koulutusta. Näillä kulmilla nyt on sitten näitä kommentteja tehnyt ja tuosta muutaman noston, että se, mistä olen tyytyväinen toisaalta, että mihin sitä puuta käytetään. Ja tuo puurakentaminen on kyllä tosi positiivista ja myöskin tuo huonekalujen sisustukseen. No sitten tietysti tässä miettii sitä, että no mitä se 18% muuta sitten miettii. Huonekaluissahan meillä on aika hyvin nimenomaan puuta hyödynnetty ja sisustuksessa niin edelleen, mutta aina miettii, että mitä muuta se 18% sitten nuorten mielestä olisi sitten se, että mitä muita me käyttäisimme sitten huonekaluihin. Puurakentamisessa tietysti ymmärrän se, että siellä tulee tämä betoni- ja kivirakentaminen. No se, mikä tässä itseä kiinnitin erityisesti huomiota, niin kuin Ilari ja Simokin tuossa, että hakkuumääristä suhteessa metsien kasvuun, niin tämä tietokäppi pitäisi saada kurottua umpeen.
Ja ehkä tässä mä nostaisin sen teknisen työn merkitystä, että nyt kun me puhutaan käsityöoppiaineesta, niin siellä puhutaan kaikista muistakin, mutta esimerkiksi teknisessä työssä, kun myöskin tuo puutyöt on osa sitä, niin meillä oli tavoitteena myöskin meidän erässä hankkeessa lisätä tietoisuutta puusta. Ja noin 50 koulua me saatiinkin mukaan tähän toimintaan, ja näkisin, että tälläkin olisi suuri merkitys, jos meillä olisi jonkinlaista niin kuin teknisen työn luokkien kanssa yhteistyötä. No, puupohjaisista tuotteista ja ammatissa toimialalla pitäisi tietysti viestintää tehdä. Ja kuten tässä jo aikaisemminkin on huomattu kommenttipuheenvuorossa, niin mekin tullaan kärsimään työvoimapulasta, jos tällä hetkellä tämä maailman tilanne ja suhdanne nyt vaikuttaa siihen, että työvoimaa on saatavilla, mutta tästä kun lähdetään nousuun, niin kaikki toimialat, mukaan lukien puutoimiala, metsätoimiala, tulee kärsimään työvoimapulasta. On todella positiivista, että mielenkiinto on noussut, mutta se, että miten me saadaan pidettyä se tässä muiden toimialojen puserruksessa sitten tämä mielenkiinto korkealla. Ja heitän sitten, että lisäisikö teknisen työn oppiaineen tuominen takaisin peruskouluun mielenkiintoa metsä- ja puutoimialalle. Tämä on kuitenkin perinteisesti teknistä työtä. Siellä on metallia, puuta, sähköä ja kaikkia muuta materiaaleja, mutta me muutenkin tarvitaan enemmän käsillä tekijöitä. Ja Barometri kertoo, että meillä on tehtävä viestintää erityisesti Etelä-Suomen kaupungeissa. Ja nostan myöskin tuon naisten merkityksen tässä. Naisia me todellakin tarvitaan. Ja tuossa vielä viimeiset yhteistiedot, että muistakaa käydä katsomassa proteknologia.fi-sivustoa. Tässä minun kommenttini. Kiitos. Kiitoksia, Janne. Ja tuo pro-teknologia, niin varmaan sitten nuo uudet opetussuunnitelmat tulee olemaan se, jossa te teette aika paljon työtä ja siinä varmaan kannattaa alan tehdä yhdessä hommia. Kyllä, kannustan käymään meidän nettisivuilla. Kiitos. Kiitos. No sitten otetaan Maarit Lindström Metsäteollisuus ry:stä. Teillä on ollut jo pitkään mahdollisuuksien metsäkampanja ja katsotaan, miten tämä resonoi tämä tutkimus siihen. Hyvää aamupäivää kaikille. Nimeni on Maarit Lindström, työskentelen johtajana pääekonomistina Metsäteollisuus ry:ssä, joka on metsäteollisuuden edunvalvontaa harjoittava yhdistys. Kiitos kommenttipuheenvuoron mahdollisuudesta. Nostan tässä omassa puheenvuorossani tai tartun 3 teemaan. Yhtäältä tähän tulevaisuuden uskoon, metsäkasvatukseen ja valistukseen, sitten metsissä olemiseen ja 3. sitten tähän sukupuolen mahdollisuuksiin, mistä jo aiemmin on ollut tässä keskustelua. Ensinnäkin Sirpa tuossa mainitsi, että metsäteollisuus kiertää tänä keväänä 200 koulua mahdollisuuksien metsäkoulukampanjan merkeissä, ja tämä on jo 12 toteutuskerta. Metsälähettiläiden kouluvierailut on hyvin lämminhenkisiä kohtaamisia oppilaiden kanssa, ja oppilaat saavat mainiota valistusta, opetusta metsäalan monipuolisesta työ- ja opiskelumahdollisuuksista sekä puupohjaisista tuotteista. Toivon mukaan ainakin osa näistä työ- ja opiskelumahdollisuuksista on välittynyt ja näkyy näissäkin tuloksissa. Metsistä nuoret kaipaavat opetusta. Tämä niin kuin näkyy esimerkiksi Nuorten metsäneuvoston 25 ehdotuksissa. Erityisen tarpeen ja tulokulma tietenkin luo myös se, että kun katsotaan mikä yhteiskuntakehitys Suomessa on menossa, niin muuttoliike maalta kaupunkeihin ei ole vähentynyt. Ja metsäisten kuntien väestöennuste on helottaa punaisena. Nuorilla ei ole välttämättä enää niin käytännönläheistä kokemusta metsistä ja metsien käytöstä kuin aiemmin. Ja tämä haastaa meitä metsäalalla ja metsäteollisuudessa. Toinen asia, mikä tästäkin tuloksista tuli esiin,
joka tulee myös nuorisobarometrista laajemmin, kun suomalaisilta nuorilta kysytään, niin on tämä tulevaisuuden uskon heikentyminen. Et siellä on näitä samoja tekijöitä, sodat, pandemia, talouden pitkäaikainen heikkotila, ehkä ilmastoahdistus. Ja tähän meidän pitää tarttua, siis, että miten tavalliseen arkeen ja niin kuin uskoa parempaa huomiseen nuorille ihmisille saadaan. Mitä konkreettista sellaista toimea me voisimme niin kuin edistää, joka lisää ympäristön hyvinvointia. Ja ilman muuta biopohjainen kiertotalous, jota Suomessa edistetään, EU:ssa halutaan edistää tällä hetkellä, on yksi tärkeä asia. Metsäpohjainen bio- ja kiertotalous on ehdottomasti osa tätä tulevaisuuden uskon reseptiä mielestäni. Uusiutuva raaka-aine, joka tuo Suomelle vientialana tuloja, korvaa fossiilisia materiaaleja uusiutuvilla maailmanmarkkinoilla, uusia tuotteita, innovatiivisia, kuten tulokset osoittaa. Meillä on luontaiset edellytykset Suomessa näihin asioihin, ja me ollaan Suomessa maailman parhaiden joukossa, nimenomaan tässä arvoketjussa. Toinen asia liittyy sitten näihin tuloksien, tähän tiedon ja sitten tässä niin kuin metsiin liittyvän kiinnostuksen ja harrasteiden yhteyteen. Yksi tuloksista osoittaa, että sellaiset henkilöt, joilla on metsiin liittyviä harrastuksia, olisi maastopyöräily, polkujuoksu, koiran kanssa metsässä ulkoilu, retkeily, niin tuntuvat tietävän asioita vaikkapa tähän edellä mainittuun hakkuukysymykseen paremmin kuin ne, joilla ei ole. Ja tästä on tietenkin vaikea tämän tutkimuksen tai selvityksen pohjalta sanoa, että mikä tämä korrelaatio on. Onko sellaiset henkilöt, jotka ovat kiinnostuneet luonnosta, jotka siellä liikkuu paljon, niin myöskin kiinnostuneet ottamaan asioista paremmin selvää? Vai onko toisinpäin, että ne, jotka lukee paljon sitten, niin kiinnostuu sitten myöskin metsistä ja käy siellä useammin? Either way, mun mielestä pitäisi jatkossa miettiä myöskin tätä, että miten saadaan kaupungeissa olevat nuoret ja nuoret yleensä sinne metsiin, koska tämä, kuten tulokset osoittaa, rauhoittaa, inspiroi, niin voidaanko näitä kahta asiaa yhdistää. Sitten kolmantena seikkana useimmissa kommenttipuoroissa on tullut tämä esille, ja tutkimustulokset selvästi totta kai osoitti tämän, että työmahdollisuusten ja niin kuin tämä työikäisen väestön vähentymisen vuoksi yhä enemmän tämä alihyödynnetty potentiaali, eli tytöt ja tulevat nuoret naiset, miten heitä saataisiin kiinnostumaan enemmän metsäalasta. Tai selvästi pojille nämä työmahdollisuudet näyttäytyy houkuttelevampina. Ja se on tietenkin just tämän työvoiman saannin kannalta tärkeä niin kuin näkökulma. Mutta kiinnittäisin huomiota myöskin siihen niin kuin näkökulmaan, että tämä on myöskin, vaikka tytöt eivät tulisi metsäalalle töihin tai saataisi kiinnostumaan, niin myös tämä epäsuora vaikutus yhteiskunnassa on suuri. Se tulee demokratian kautta, yhteiskunnallisen vaikuttamisen kautta, johon tytöt tulee muuta kautta sitten mukaan, niin tämä vinoutunut tietopohja tai asenneilmasto, joka on nuorena muodostunut, niin sillä voi olla merkittävää vaikutusta niin kuin sitten tulevaisuudessa naisten asennoistumiseen meidän alamme kohtaan. Näin ollen on hyvin tärkeää, että me tartutaan yhdessä tähän segregaatiokysymykseen ja kiinnitetään huomiota alan houkuttelevuuden lisäämiseksi. Me ollaan Metsäteollisuus ry:ssä tehty ja oltu mukana segregaation purkuhankkeissa, muun muassa Ponssen ja Savon ammattiopiston kanssa, ja meillä on parhaillaankin käynnissä eri asioita, mutta me ihan ilman muuta näidenkin tulosten valossa niin tarvitaan yhdessä tekemistä, laajemmin tarttumista tähän kysymykseen. Tässä oli mun kommentti. Kiitoksia. Kiitoksia, Maarit.
Ja ihan puhuit jo tuossa nuorten metsäneuvostosta ja sen tuloksista, ja nyt me jatketaankin sitten sopivasti niin, että Salla Tiitinen, hän on metsäylioppilas ja oli tosiaan tämän nuorten metsäneuvoston 2025 puheenjohtaja. Ole hyvä, Salla. Jes, hyvää aamupäivää munkin puolesta. Toivottavasti mun ääni kuuluu. Kuuluu. Mä tosiaan tuun täältä nuorten metsäneuvostosta, joka nyt tammikuussa järjestettiin toisen kerran. Tapahtumaan osallistui 30 nuorta eri puolelta Suomea ja eri koulutustaustoista. Meillä oli sekä metsäalan opiskelijoita, ammattilaisia että sitten täysin metsäalan ulkopuolelta tulevia nuoria. Ja tapahtumassa käsiteltiin metsien käyttöä sukupolvien välisen oikeudenmukaisuuden näkökulmasta ja sitten keskusteltiin myös metsäalan nuorisoviestinnän kehittämisestä. Ja tästä barometrista mä haluaisin nostaa nyt ehkä 2 asiaa. Just tämä eriytynyt tietopohja, mikä nousi myös siellä nuorten metsäneuvostossa tosi voimakkaasti esiin, että sitten tämä sukupuolten välinen kuilu. Ja siellä nuorten metsäneuvostossa, niin siellä ihan siis sanotettiin suoraan sitä, että tarvitaan lisää tietoa metsäalasta, tarvitaan faktapohjaista tietoa esimerkiksi näistä hakkuista. Et just kun mä katsoin noita tuloksia, niin tämä kysymys, hakataanko Suomessa puuta enemmän kuin metsät kasvavat, niin se on vaikuttanut tosi paljon tähän metsäalan ja metsien käytön hyväksyttävyyteen. Ja jotta me voidaan sitten nostaa sitä hyväksyttävyyttä, niin sitten pitää myös lisätä nuorten tietopohjaa. Ja toinen kysymys, mikä mulla nousi silmiin, oli tämä, että mihin puuta pitäisi käyttää. Ja just tämä tietämys puupohjaisten tuotteiden käytön yleisyydestä, miten heikko se oli. Ja mun mielestä oli tosi mielenkiintoista, miten tämä lyhytikäisten substituutiotuotteiden suosion lasku on tämä suosio on laskenut täältä vuodesta 2022, mutta kuitenkin edelleen korkeampi kuin 2019. Niin ehkä siinä on myös kyse siitä, että ihmiset ei niin ymmärrä tai tiedosta sitä, miten paljon käytetään puupohjaisia tuotteita, esimerkiksi just pehmopapereita. Et kyllähän useimmat ihmiset käyttää talouspaperia, vessapaperia useita kertoja päivässä. Niin tätä tietoisuutta pitäisi saada lisättyä nuorten keskuudessa. Sitten mun mielestä oli, en mä sano, että mä olen yllättynyt, mutta mun mielestä oli aika hämmästyttävän isot erot täällä sukupuolten välillä monissakin eri kysymyksissä. Mä nostaisin esimerkiksi tämän, että mitä tekee tai tekisi metsälle. Et siellä oli tosi iso ero miesten ja naisten välillä tässä luonnonsuojelussa ja että toivoisi saavansa sieltä sitten säännöllistä tuloa. Ja kyllä mua hätkähdytti just tämä työnantajamielikuva, missä oli tämä kysymys tästä tasa-arvoisuudesta ja miten iso ero siinä oli naisten ja miesten välillä. Ja ehkä mä nostaisin myös sen täältä ylös, että naisilla oli sekä negatiivisempi kuva, että siellä oli myös tosi paljon tätä ei osaa sanoa. Et nyt tänä vuonna se oli ollut 25%, että ei ole oikein mitään mielikuvaa tämän alan tasa-arvoisuudesta, mikä mun mielestä sekin on huolestuttavaa, että ei ole niin kuin edes sitä negatiivista kuvaa. Mutta sitten myös mä nostaisin, että tämä naisten keskuudessa mielikuva metsäalasta ja puutuotealasta on laskenut vuodesta 2022. Ja nimenomaan tämä niin kuin negatiivinen kuva, että 2022 niin se on ollut 23% ja nyt tänä vuonna 32%. Ja mun mielestä tämä on, että jotain asialle pitäisi tehdä. Ja sitten kyllä mä tämän yleisestikin tämän naisten ja miesten välisen näkemyseron sekä tässä työnantajan mielikuvassa että tuossa metsien käytössä, niin yhdistäisin
osittain tähän globaaliin sukupuolten väliseen ideologiseen kuiluun, mikä on nähtävissä muutenkin. Ja tämmöisen ratkaisuna ehdotan tiedon lisäämistä. Mutta mulla ei tämän enempää nyt tähän, niin kiitos tästä mahdollisuudesta tulla kommentoimaan. Kiitoksia Salla. Ja nyt olisi sitten yleisöllä puheenvuoro, eli mitä kommentteja, ajatuksia herätti tämä nuorisobarometri ja nämä kommentit? Kerrankin varattu riittävästi aikaa, niin olkaa aktiivisia. No niin, kuka aloittaa? Yksi semmoinen, jonka mä voisin itse täältä nyt nostaa esille, niin on se, että silloin kun me tehtiin tämä ensimmäisen kerran 2019 tämä barometri, niin mä olin kyllä ihan hirvittävän huolestunut siitä, että silloin oli näitä ei osaa sanoa mitään. Vastauksia oli niin kuin, sanotaanko melkein kaikissa kysymyksissä se 30%. Ja silloin mä niin ajattelin, että hyväni aika sentään, että jotain pitää tehdä. Ja nythän nämä on aika hyvin, niin kuin, se osuus on ruvennut pienenemään. Että se on minusta ihan hyvä, vaikka tietoa tarvitaan yhä edelleen lisää. Mutta kuitenkin, että osataan sanoa joko hyvää tai huonoa, vastataan jollakin tavalla, niin se on ihan hyvä. Jaha, Markku, ole hyvä. Joo, huomenta vaan. Salla Tiitinen mainitsi tästä viestinnän lisäämisen välttämättömyydestä. Se on varmasti juuri näin. Voisitko Salla sitä vähän yksilöidä, että minkälaista viestiä, missä sen viestin fokus pitäisi olla, mitkä teemat ja ennen muuta mitkä kanavat, koska eletään tämmöistä monimediaalista yhteiskuntaa ja me tiedetään, että nuorten mediakäyttäytyminen on varmasti erilaista kuin meillä vanhemmilla. Et siinä perinteisen median rooli on hyvin erilainen kuin sitten taas erilaisten digitaalisten somekanavien. Voisitko näitä avata vähän pidemmälle vielä? Kiitos. Joo, siellä Nuorten metsäneuvostossa niin se toinen teema oli just tämä viestinnän lisääminen. Ja siellä nousi sosiaalinen media ja TikTok lähinnä, että tarvittaisiin sosiaalisen median vaikuttajia mukaan. Mutta sitten mä oon ehkä henkilökohtaisesti sitä mieltä, että metsäalan pitäisi näkyä enemmän myös siellä perinteisessä mediassa. Et mäkin olen siis valmistumista vaille niin maatalous- ja metsätieteiden kandidaatti ja olen aika herkällä silmällä ja korvalla seurannut valtamediaa ja just yrittänyt niin kuin silmäillä näitä metsäalaan liittyviä uutisia, niin aika vähän siellä on mitään. Ja sitten usein kun on, niin sitten ne tulee just joidenkin tämmöisten kohujen kautta. Että kyllä mä sanoisin, että myös se niin kuin medianäkyvyys ja nimenomaan tämmöisissä niin kuin muissakin kuin Metsänlehdestä tai maaseutun tulevaisuudessa, että pyrkisit kanssa sinne valtamediaan, niin kyllä mä sanoisin, että se on myös merkittävä osa sitä. Että tietysti myös tämmöinen niin kuin suoraan nuorille suunnattu viestintä sosiaalisen median ja vaikuttajien kautta, mutta kyllä mä sanoisin, että siis valtamediassa näkyvyys on myös iso osa tätä ongelmaa, tai lähinnä näkymättömyys. Kiitos Salla ja Markku kysymyksestä. Joo, kiitos. Tässähän kysyttiin, meillä oli semmoinen avoin kysymys, että kerro, että kuka tämmöinen sosiaalisen median vaikuttaja tai kanava, niin sosiaalisen median vaikuttaja tekee tällaista mielenkiintoista metsäistä sisältöä, niin aika lailla se hajosi, että mitä sieltä nostettiin ylös. Ja aika moni tuumasi myös, että en seuraa niin kuin metsällistä sisältöä. No niin, Niina, ole hyvä. Joo, Niina Mäntyniemi Maaseutuammattiin ry:stä, terveisiä Kuopiosta.
Joo, oikeastaan Sirpa tuossa sanoo vähän, mistä meinasin sanoa, että kun se kilpailu sosiaalisessa mediassa ja myös mediassa, että sinne pääsee näkyviin, niin on niin valtaisaa ja siellä on monenlaista materiaalia ihan valtavasti, että se ehkä vaatii jo nuorelta sitten jonkunlaista kiinnostusta asiaa kohtaan, että se katsoo sitä 2 sekuntia kauemmin sitä vaikka TikTok-videota. Eli siinä pitäisi tosiaan sitten olla joku hyvinkin vaikuttaja. Eli me tarvitaan monella tasolla viestintää. Eli niin kuin me Maaseutuammatti ry:ssä Pohjois-Savossa ja Pohjois-Karjalassa viedään nuoria sinne metsään, sahoille, ponsselle, näihin alueen yrityksiin tutustumaan ja tietenkin sinne metsään runsaasti. Niin kuin tänäänkin yksi porukka siellä, no on varmaan juuri tullut sieltä energiapuunkorjuutyömaalta pois, niin kuin kaikki tämä toimenpide tärkeää, että sitten se voi jopa ehkä kiinnostua siitä some-sisällöstä, kun on jonkunlainen omakohtainen kontaktipinta sitten sinne, että jos nuori ei oman harrastuksen tai perheen puolesta siellä metsässä juuri paljon käy, tai ainakaan niin kuin metsätalouden näkökulmasta ei käy. Kiitos. Ja Laura, ole hyvä. Kiitos. Halvari Laura, Metsähallituksen nuorisoviestinnän koordinaattori. Moi. Olen ihan samaa mieltä ton Niinan kanssa, olihan se Niina, joka äsken puhui, niin sanoi tästä niin kuin nuorisoviestinnän vaikuttavuuden määrästä. Eli on sitä mieltä, että pitäisi ehkä panostaa enemmän sellaisiin aitoihin ihmiskohtaamisiin kuin että pelkkiin somevideoihin, koska silloin me saadaan sitä kontaktia suoraan siihen nuoreen ja silloin me saadaan niin kuin semmoinen muistijälki sinne ennemmin kuin pelkästä somevideosta. Siitä kautta sit voidaan päästä sinne somevideoihin. Mutta siihen nuorisobarometriin liittyen, niin oonpa ihan tosi ylpeä meistä lappilaisista ja itäsuomalaisista myös. Kiitos. No niin, syytä olla. Ja täällä on Maria on Weissenberg. Ole hyvä. Joo, moi kaikille ja todella mielenkiintoista. Nimittäin tässähän tuli ei niin kauan aikaa sitten toi ilmasto- ja luontobarometri myös ulos. Ja itse asiassa tämä sama viesti on tämä tietoisuusasia. Ja tämä ei vaan liity metsiin, vaan tämä liittyy ylipäänsä niin kuin ympäristöön ja tähän niin kuin suht mustavalkoiseen näkemykseen mun mielestä. Eli nyt just tämmöisiä, laitan vaan mietintämyssyä, että auttaako joku TikTok, kun se viesti pitää olla niin lyhyt ja joku kärki aina. Eli mun mielestä tämä mun viesti tässä, että meidän pitää kasvattaa ja ehkä 4H-partiot, martat, en mä tiedä, mutta saada näitä nuoria mukaan, jotta niillä on se kosketus siihen omaan lähiympäristöön ja ympäristöön. Eli nyt vaikuttaa siltä, että tämä kaikki on tämmöistä on-off. Mustavalkoista, metsät on sitä, ilmasto tätä ja mun mielestä tämä niin kuin sama viesti tuli meille siitä, tai sanon meille, kun julkaistiin tämä ilmasto- ja luontobarometri samanaikaisesti, että tietoisuus erityisesti nuorilla, ne on huolissaan, mutta ne on täysin hämmentyneitä, koska me annetaan niin kuin sekalaista viestiä näistä asioista jollain tavalla. Eli nyt mun mielestä olisi yhteistyön paikka tehdä jollain tavalla niin kuin tietoon perustuvaa, jotta olisi tämmöistä, en mä sanoisi faktalehtiä tai jotain, jota nostetaan niin kuin mediassa sitten niin kuin aidosti esille, mutta se, että tehdään joku lyhyt TikTok tai muu, niin mä luulen, että se tekee vaan karhunpalveluksen tälle koko asialle myös. Mutta sinne sosiaalisen median pitäisi mennä, mutta millä lailla, kun kaikki on tämmöistä lyhyttä yhtä viestiä ja tämä asiat on niin kuin monimutkaisempia. No niin. Salla, haluatko vastata? Joo, mä haluaisin täältä huudella, että mä oon siis täysin samaa mieltä näiden edellisten puhujien kanssa, että mä en välttämättä näe
just johonkin TikTokiin tai tämmöisiin lyhytvideoihin panostamista kovin tehokkaana. Et siinä on myös se ongelma, että ne algoritmit ja sosiaalisen median feedit, syöte on suomen kielen sana sille, niin ne on niin eriytyneet, että sitten ne metsäaiheiset videot ja sosiaalisen median sisältö, niin sitten se menee niille ihmisille, jotka on jo valmiiksi tietoisia ja jotka on jo valmiiksi kiinnostuneita. Että sitten ne ihmiset, joita oikeasti pitäisi tavoittaa, eli he, joilla ei ole sitä tietoisuutta eikä ole sitä kiinnostusta, niin he ei tule koskaan näkemään niitä videoita. Et kyllä mä sanoisin, että kannattaa pohtia sitä viestintää siis myös sosiaalisen median kautta, mutta mä en usko, että sitä kannattaa niin kuin sillä kärjellä lähteä, vaan enemmän nimenomaan, että se tuodaan jotenkin sinne nuorten arkeen, se tieto. Kiitos. Kiitoksia. Täällä Riina, Markku haluaa vielä sanoa jotain. Joo, tämä oli nyt tärkeitä puheenvuoroja. Onko nyt niin, sanokaas nyt Salla ja nuorisoviestinnästä vastaavat, että koetaanko tämä polarisoitunut metsäkeskustelu, jota käydään jollain tavalla vähän niin kuin ylätasolla perinteisessä mediassa ja somessakin hyvin äräkkäästi, niin koetaanko se niin, että se pikemminkin sitten vieraannuttaa nuoria tästä metsäkeskustelusta? Ja pitäisikin löytää sitten tavallaan, niin kuin tässä on sanottu, niin keinoja, jolla se tuodaan se metsä sitten lähemmäksi ja sen metsäkokemus lähemmäksi siitä arjen kokemusta. Ja viestinnässä huomioida myöskin teemoina tavallaan sitten arkisemmat asiat kuin vain jauhaa sitä ylätason polarisoitunutta metsäkeskusteluteemoja. Kiitos. Varmaan näin just on, ja ihan niin kuin Marinakin äsken sanoi, että se, että tulee paljon erilaista tietoa ja ristiriitaista tietoa, niin sehän hämmentää ihmistä ja voi sitten niin kuin vetäytyä, että okei, että mä en ymmärrä tästä yhtään mitään, että ei kiinnosta. Ja Niinalla oli vielä puheenvuoro. No joo, tuohon semmoinen omakohtainen kokemus. Ensi vuonna tulee 20 vuotta kokemusta, että ainakin täällä Itä-Suomessa me tietenkin nyt vähän poikettiin niistä Etelä-Suomen nuorista, mutta Pohjois-Savon Pohjois-Karjalan akselilla, niin ei nuo yläkoululaiset vielä ehkä niinkään se tuo polarisoitunut keskustelu tai muu hetkauta. Ehkä sitten lukiolaisista eteenpäin, kun ne on vähän sitten jo tavallaan kasvaa ja ehkä kiinnostuu sitten niin kuin yhteiskunnallisista asioista niin kuin laajemmin. Mutta että niin kuin yläkoululaisissa mä huomaan, että se melkein enemmän hämmentää, jos me ruvetaan hirveästi sitten niin kuin siinä jossain esittelyssä sitten siihen peilaamaan. Että kyllä siinä niin kuin, en tiedä sitten miten Kehä kolmosen sisäpuolella, että siellä voi tilanne olla tietenkin vähän eri, että voi olla, että on, mutta ei se hirveästi. Toki raakkukeissi nyt tuli sitten aina jossakin keskustelussa kyllä täälläkin sitten esille, kun nuorten kanssa on käyty asioita läpi. Kyllä. Ja täytyy sanoa, että tuo raakku tuli meillekin, kun me viedään tarjotaan mahdollisuus näille 6- ja 4-luokkalaisille mennä metsään Kehä kolmosen sisäpuolella. Ja sitten näytettiin monitoimikoneen kuvaa, niin sitten yksi poika kysäsi, hei, oliko tuo se, joka ajoi sen joen yli? Eli hyvin tämmöiset asiathan on pinnassa. Ja sitten täällä vielä lopetetaan aivan kohta tämä keskustelu, mutta Riina Vogel tuo täällä chatissa esille sen, että vaikka puuston määrä kasvaa, ei se automaattisesti tarkoita, että metsät ovat ekologisesti hyvässä kunnossa. Tämähän on aivan fakta, ja tässä kysyttiinkin nyt nimenomaan sitä ihan selkeästi puuston määrää ja sen joko kasvua tai supistumista. Ja hän kysyy vielä lopuksi, että miten huolehdimme, että metsiemme monimuotoisuus paranee. Niin se on just minusta niitä tekoja sitten taas, josta Maaritkin sanoi, että miten sitä uskoa tulevaisuuteen luodaan. Niin sitähän luodaan siinä, että toimitaan niin, että monimuotoisuus paranee siellä metsässä. Ja koulutetaan siihen myös ammattilaiset kaikki, että se on tiedostettu niin kuin tehdäänkin. Mutta nyt kello on 10.15, niin otetaan viimeinen puheenvuoro. Eli Jaska Salonen, projektipäällikkö, mun kollega ja seuraajani, niin kertoo vähän suuntaviivoja, että mitä suuntaviivoja tämä barometri ja tämä keskustelu, jota me nyt ollaan käyty, niin antaa metsäalan nuorisoviestinnälle. Ole hyvä. Kiitos.
Tämä on ollut ensimmäistä kertaa näin linjoilla olevana niin erittäin mielenkiintoista kuunnella, ja varsinkin tämä loppukeskustelu, mä jo ajattelin, että pitäisi ruveta tätä loppupuheenvuoroa niin kirjoittaa uusiksi, mutta siitä huolimatta aion pysyä näillä linjoilla. Eli tosiaan mun nimi on Jaska Salonen, mä työskentelen Suomen metsäyhdistyksessä Kutoset metsään hankkeen projektipäällikkönä, ja aiheenani siis mitä suuntaviivoja barometri antaa viestinnälle. Barometrin tulokset ja webinaarissa kuulut useat puheenvuorot osoittaa, että metsiä pidetään hyvin tärkeinä, metsät halutaan lähelle omaa kotia ja metsäala kiinnostaa. Me on kuultu, että tietämättömyys puutuotteiden käytöstä, vaikkapa pehmopaperin päivittäistä elämässä ja käsitys metsähakkuista ylivuotoisen kasvun on suurta. Myös niiden, jotka kokee metsän vieraaksi, niiden määrä on tuplaantunut 6 vuodessa. Jos luonto voi hyvin tai sitä kohdellaan kaltoin ja mediakynnys ylittyy, se jää aina myös nuorten mieleen. Nuoret elävät nykyään sosiaalisessa mediassa, kun me aikuiset vain käydään siellä. Digitaalisuus, generatiiviset tekoälyt ja metaversumit on heille itsestään selviä. Barometrin lopussa yhtenä viimeisenä kysymyksenä kysyttiin, että mitkä sisällöntuottajat tekevät vaikuttavaa tai mielenkiintoista sisältöä liittyen metsiin. Ja niin kuin Sirpa tuossa aikaisemmin totesi, niin siellä nousi joitakin nimiä esiin. Yksi sai ehkä vähän enemmän kannatusta kuin muut, ja tämän vaikuttajan nimi oli Metsämän. Tämä Metsämän on omien sanojensa mukaan aikuistubettaja Savosta, jonka harrasteena ovat koneet, lennokit ja muut sellaiset. Hän harrastaa koneiden rassaamista, konetöitä, metsähommia ja yleensä elämää nykymaaseudulla, jota videolla haluaa tuoda esille. Ja niitä videoita muuten piisaa. Hänellä on YouTubessa 67 400 tilaajaa, videoita 6790 ja katselukertoja 123 830 000. TikTokissa seuraajia on 33 780 ja tykkäyksiä 450 000. TikTokki kasvaa hänellä kovasti, koska se on uudempi kanava. Erilaiset vaikuttajat, influencerit ja sisällöntuottajat, joilla on Metsämanin tapaan satoja miljoonia katselukertoja, luovat mielikuvaa myös metsistämme. On paljon puhuttu viime aikoina ja keskusteltu sosiaalista mediasta ja algoritmeista. Nuorille ja lapsille maailmankuva rakennetaan siellä, missä he elävät. Metsäalan on oltava siksi siellä myös mukana. Metsäala tarvitsee UGC-tyyppisiä sisällöntuottajia, jotka ovat tavallisia metsäalan toimijoita ja joiden sisältö kiinnostaa. Heitä pitää kasvattaa alan sisältä, heitä pitää tukea ja tarjota heille mahdollisuuksia tuoda esiin niitä hienoja piirteitä, jotka me kaikki tunnetaan. Mikäänhän ei ole sen siistimpää kuin olla metsäalalla, eikö vaan? Barometrin tuloksissa on nähtävissä selkeästi, että lasten ja nuorten metsäviestintä ei ole läheskään valmista. Lapset ja nuoret tarvitsevat siis edelleen ja jatkuvasti viestejä, joista he voivat muodostaa käsityksen metsäalasta, sen mahdollisuuksista ja suomalaisista metsistä. Tähän tarvitaan jatkuvia toimia ja ne vaatii resursseja. Digitaalinen muutos ei tule vähentymään, päinvastoin. Vauhti kiihtyy hurjaa vauhtia. Tämä vaatii myös uudenlaista kyvykkyyttä viestinnässä. En malta olla mainitsematta tällä hetkellä vetämäni projektia Kutoset metsään, jonka pilotissa Metsä kutsuu Skogen Lokkar. Viedään 6-luokkalaisia metsään oppimaan juuri niistä asioista, joita barometrissakin tässä tutkitaan. Monimuotoisuutta, puusta valmistettuja tuotteita, metsän hoitoa ja talousmetsän kiertoa, metsäkoneen kuljettamista ja muita metsäammatteja ja lopuksi syödään eväitä nuotiotulen loimussa. Rasteella muuten opetetaan myös, että metsät kasvavat enemmän kuin niitä hakataan. Metsäopetuksessa luodaankin mielikuvaa metsistämme ja niiden käytöstä. Metsä on upea oppimisympäristö peruskoululaisille, jotka kasvavat barometrin ikäkehyksiin. Mikä olisikaan upeampaa koko alalle kuin saada kokonaisia ikäluokkia metsään, oppimaan yhdessä metsäalasta, sen vetovoimasta, imagosta ja metsien käytöstä. Vastuullisesti, kestävästi ja metsien monimuotoisuudesta huolehtien.
Toivonkin näin webinaarin lopuksi, että voimme yhdessä olla auttamassa kouluja viestimään metsistä lasten ja nuorten suuntaan. Lapsemme ovat siirtyneet vuosikymmeniä yhä etäämmäksi metsistä kaupungistumisten seurauksena. Lisäksi tulevaisuudessa isojen kaupunkiemme yhä kasvava ulkomaalaistaustaisten lasten ja nuorten määrä ja heidän metsäkäsitys aiheuttaa paljon pohdittavaa. Helsingin Sanomat uutisoi hetki sitten, että pääkaupunkiseudulla 26–34% on vieraskielisiä oppilaita perusopetuksessa. Tulevien vuosien paitsi barometreissä, myös alalla ja viestinnässä on keskityttävä yhä enemmän myös juuri näiden nuorten tavoittamiseen ja kohtaamiseen. Nuoria onkin tavoitettava paitsi metsäopetuksen, mutta myös niiden kanavien kautta, jossa lapset ja nuoret ovat, missä he elävät. Algoritmeista on opittava ja niitä on optimoitava. Markkinointiviestintäkanavat on valittava huolellisesti kohderyhmittäin. Tutkimuksessa korostetaan usein eri koulutustasojen yhteistyön ja yhteisten markkinointikampanjoiden merkitystä alan vetovoiman lisäämisessä. Kohdennettu markkinointi, kuten kouluvierailut ja sosiaalinen media, tavoittaa tehokkaasti nuoret ilman aiempaa metsäkosketusta. Se lisää alan koulutuksen hakijamääriä ja koetaan kustannustehokkaaksi keinoksi tavoittaa nuoria. Ja näitä toimia meidän tulee yhdessä jatkaa. Mitään hätää meillä ei kuitenkaan ole. Lapset ja nuoret, kuten me kaikki, tarvitsemme hyvinvoimia ja hyvin hoidettuja metsiä. Se käy ilmi selvästi myös barometristä. Toivotankin teille kaikille oikein kaunista, lämpenevää sekä oikein hyvää kevättä ja paljon vierailuja metsissä. Niin kuin me tiedämme, suomalaiset metsät barometrissakin todetusti rauhoittavat, luovat energiaa ja inspiroivat. Kiitos. Kiitoksia, Jaska. Onko nyt vielä jollakin halu sanoa jotain? Muuten sanon päätössanat. Hyvä. Kaarina. Ole hyvä. Kiitos. Olen siis Kaarina Aro Suomen metsäyhdistyksestä. Kiitos erittäin paljon tästä hyvin mielenkiintoista seminaarista. Oli mahtavaa kuulla nuorisobarometrin tuloksia. Haluaisin vain teille vinkata siitä, että juuri tuossa pääsiäisen ympärillä meillä oli metsäalan yhteisen Metsien Suomi-hankkeen viestintäkampanja. Tänä vuonna rahoittajina on lähinnä metsäteollisuus ja Suomen metsäsäätiö. Ja me saamme tämän viestintähankkeen seurantatutkimuksen tulokset juuri näillä hetkillä ja ne julkaistaan sitten ensi viikon alussa. Ja sen vaan haluaisin lyhyesti sanoa, että myös sen kautta saatiin samoja tuloksia. Siellä oli yhtenä viestinä juuri tämä hakkuiden määrä suhteessa metsien kasvuun. Ja ihan samat asiat nousivat kuin tässä nuorisobarometrissa. Tässä tutkimushankkeessa meillä oli pääkohderyhmänä nyt 25–44-vuotiaat, eli hieman vanhemmat. Mutta mielenkiintoista, että sieltä pitää nuorena ajatella, niin kyllä se vaikuttaa nuorten aikuisten työssä olevien ja tulevien vaikuttajien ajatteluun. Eli siinä mielessä on erittäin tärkeää, että tätä viestintää näistä asioista jatketaan, sillä on suuri tarve. Ja yksi positiivinen juttu sieltä, mikä nousi tarkemmin niistä tosiaan sitten ensi viikolla, on se, että nuoret aikuiset ovat hyvin kiinnostuneita metsiin liittyvistä aiheista, ja on mahdollista kyllä löytää kanavia, joiden kautta sitten tämä kohderyhmä juuri tavoitetaan. Kiitos tästä webinaarista. Kiitos. Joo, eli nyt kun näitä kommenttipuheenvuorojakin kuunteli, niin sieltä nousi esiin tämä tasa-arvoisuuskysymys ja tämä miesten ja naisten eroavaisuus sekä mielipiteissä että miten ala koetaan vetovoimaisena. Ja ehkä meidän tavoite pitäisi ollakin sellainen, että me annetaan sitä kuvaa, että ala on monimuotoinen, moniarvoinen, tänne on tervetulleita kaikenlaiset ihmiset. Niin kuin Jaska sanoi, niin ulkomaalaistaustaisia on hyvin paljon ja heitä on kaupungeissa. Ilarikin sanoi siellä, että kaupungit on niitä, joissa kanssa pitäisi tehdä tätä, voisiko sanoa metsäkasvatusta, viestintää hyvin paljon. Eli tämä on se yksi asia, että me ollaan moniarvoinen, monipuolinen, viestitään siitä. Ja sitten yksi asia, mitä mä toistan aina ja toistan sen myös nyt tässä, kun on mahdollisuus, on se, että huolehditaan, että
kun opetussuunnitelmat nyt uudistuvat, pikkuhiljaa, ehkä muutaman vuoden kuluttua se niin kuin alkaa varsinainen työ, niin huolehditaan siitä, että opetussuunnitelmissa se metsä on monipuolisesti eri oppiaineissa mukana. Koska se paikka, missä lapset ja nuoret varmasti tavoittaa, on koulu ja kouluopetus. Ja opettajat noudattaa opetussuunnitelmaa. Ja sitten ehkä loppukevennykseksi me ollaan Iittasen Veikon kanssa usein pohdittu sitä, että kun meitä metsäammattilaisia ja metsäalalla ja metsän ystäviä, jotka pitää metsästä ja on erilaisia näkökulmia metsiin, niin meitä on niin paljon, että meidän pitäisi aina muistaa puhua ihan tavallisissakin tilanteissa metsistä. Ja nyt kun on näiden nuorten vastavalmistuvien onnittelupuheenvuorojen aika, ja niitä puheenvuoroja kuuntelee sukulaiset, tuttavat, ystävät, muut nuoret ja niin edespäin, niin sinnehän voisi ehkä rakentaa parin faktan ympärille sitä puhetta, tai ainakin jonkin aasinsillan kautta tuoda siihen puheeseen pari faktaa. Eli Suomen metsistä suurin osa on yksityisten ihmisten omistamia, ja että puusto kasvaa enemmän kuin mitä sitä hakataan. Siinä semmoinen pieni vinkki näihin onnittelupuheenvuoroihin. Mutta mä kiitän teitä aktiivisuudesta ja hyvää kesää kaikille. Jatketaan töitä.